Oikeinpa tervetuloa tämän uuden videon pariin. Tällä kertaa jatketaan unelma häitä ja selvitetään, että mitä se rakkaus oikein on. Mitä rakkaus on? Oi vittu, mikä kysymys. KVG! Tämä seuraava jakso on myös yhden katsojan pitkäaikainen toive. Älyttömän iso kiitos Jennää Konsta teille superkiitoksista ja kanavan tukemisesta. Ja tuntuu, että superkiitoksia viime aikoina on tullut ihan älyttömän paljon, ja totta kai niitä nyt saa tulevaisuudessakin antaa. No missä se teidän kolehtipussi on? Ei nimittäin jää rahasta kiinni. Se on tossa toi nappi. Heitä tää kanava tilaukseen, mikäli reality-aiheiset reagointivideot kiinnostaa sua, ja paina tälle videolle peukku ylös, mikäli unelmahäät kiinnostaa sua. 24-vuotias Johanna ja 22-vuotias Mikko sanovat tahdon Euran kirkossa. Köyliön metsästysseuran majalla meno on riehakasta. Niin on nyt sit lähtenyt oikein porukalla ryyppäämään johonkin metsästysmajalle. Eikö näin? Ei pysy edes kiinni. Tää on oikein rytöläinen tää paikka. Sä sanoo valikoi. No vittu, tää on tämmöseltä näyttänyt silloin. Kokeilkaa joku muu tän kanssa. Mä en ottanut sitä ihan tanssin perusteella. Minkä perusteella? Kerro ihan itse. Ai luoja, minkä ihmeen takia tää on pitänyt kuvata ja laittaa telkkariin? Mitä nää kameramiehet oikein on? Mikä ihme takia tää puhaltelee tuohonkin alkolukkoon? Kenen autossa on alkolukko? Onko se nyt sitten noin harvinaista herkkua, kun ajetaan selvinpäin, vai mikä homma tässä on? Mä sain alkolukon joulukuussa. Mä ajoin viime syksynsä. Ja sit mulla on tää alkolukko 2021 saakka. Siis silloin 2 vuotta toi alkolukko sitten tossa autossa. Mä en tiennyt, että rangaistuksenakin sitten vielä tommonen tulee autoon. Miten paljon ratista muka pitää kärähtää? Hieno heittää. Ei jumalauta. No on siis kato siitä, että se johto on ihan päin vittua siellä takana. Kauheeta, mitä kielenkäyttöä noi tossa lasten kuulle. Kohtaan nois kidit huutaa sitten perässä. 15 minutes later. Nonni. Älä jaksa nyt vinkua. No joo, on taas kerrassa oikea äidillistä rakkautta. Tekeekö tää yhtään mitään muuta kuin huutaa vaan näille lapsillensa? Tämä on se juhlapaikka. Kyllä, olen monta kertaa sinulle kertonut. Nyt äitillä on hermot ihan pinnassa, niin älä kysele. Kato vaikka vierestä vaan. Pappa tarvii tiedon siitä. Hei Tuukka, tuu nyt ihan oikeesti pois sieltä. Mä menen ulos. Hyvä, hyppää vaikka. Ja sitten muistettiinkin, että tämähän menee telkkariin. Siis kiinnostaako tätä ees niinku tää vanhemmuus? Vai minkälaista elämää se sitten aiemmin on näiden lastensa kanssa pitänyt? Siinä mentiin ja oltiin ja hengailtiin ja elettiin jotain villei teini ihmisiä. Pidettiin hauskaa ja tapeltiin. Voiko vielä tästä pahemmaksi tämä jakso mennä? Rankka nuoruus johti nuorisokotikierteeseen jo alaikäisenä. Mä jouduin joskus 17-vuotiaana. Pääsin pois ja en mä kauhean kauan kerinnyt kotona olemaan. Ja sit mä jouduin kuukaudeksi takaisin ja sit mä pääsin taas pois. Sit mä olin vähän pidempään kotona ja sit mä rösti sivaa. Mikä tässä niinku teit oikein huvittaakin vielä? Näit juttui kerrotaan ja alkolukkoi esitellään ja hihitellään ja naurellaan vaan. Mikä tässä niinku on hauskaa? Mä odon vähäksi aikaa valtion hotelliin ja... No sekin vielä. Kuvittele, että rentoudutaan vähän television edessä, niin ne on jotenkin niin raskaita aiheita, että nää niinku oikein ahdistaa täältä sisältä, kun näitä niinku kattoo. Näähän on tämmösiä ryyppyjuhlia jossain keskellä mettää, kusi lentää kaaris. Ja kuulemma ne oli kertaalleen eronnutkin jo tän suhteen aikana. Hän otti itselleen siihen naiskumppanin. Se muutti sitten tonne Kauttualle ja... Paikalaisessa oli semmoista huumeiden käyttöä. Ja nytkö päihde on sit vaan vaihtunut alkoholiin? Totta kai sunkin täytyy olla onnellinen. Oon mä onnellinen. Mä oon vitun sukkakauhaa. Sörpimään. Eikö sä muista, mitä sun vaimo sanoi sulle just 10 minuuttia sitten? Rauhoita vähän ton Miinan kanssa.
Onks se nyt sitten miten fresh olla ihan lärvit omissa häissään? Eihän tää tuu muistaa tästä päivästä yhtään mitään. Vai senkö takia nää häät pitikin just kuvata? Tässä häkenyt kaljatuoteen välillä alkaa kuvaamista. Taas muuten lähteekin kaljalle. Mitä tohon tuli? Mainoskatko tuli heti. Mikon veli oli Johannan kaveri. Hän oli pieni. Se, juu, en ajatellut kyllä todellakaan, että tosta kääpiöstä tuli mulle yhtään mitään. Ja nyt se kääpiö sitten kaataa sulla vettä lasiin. Niin se elämä vaan yllättää. Ja sit mä katsoin, että onks täälläkin taas näitä legendaarisia pelejä, missä nostetaan kenkiä ylös, että sulhanen vai morsian. Oh, että ne on niin raskaita pelejä. Ja lopuksi vaan todetaan, että joo, mutta se oli peli ja se, että niinku, se oli peli. No sit molemmatkin voi nostaa ja ehkä tietyissä kysymyksissä kannattaakin, jos meinaat Suukosaa rillalla. Siis keneltä? Sulta vai? Johanna. Mitä ihmettä noilla on tuolla tynnyrissä? Onks tuo joku lasolipullo? Johanna ja Mikko alkoivat seurustella. Mä asuin mun lasten isän kanssa niin kuin täällä vielä silloin. Ja mä itse asiassa ihan tarkkoillani en tiennyt, että se on niin kuin vielä yhdessä sen kanssa. Että samassa talossa ne asuu juuri. Mitä kun tää ois sit mennyt sinne kämppään ja kattonut, että kuka ihme äijä sä sitten oot. Ja eihän tää suhde on mitään muuta kuin red flagia puoliin ja toisin. Johanna laulaa, nyt hiljaa. Aha, okei. Okay. Olen sinussa kiinni, sinä tiedät paikkaa myönnä en. Mä ajattelin, että mikä ihme puhina täältä kuuluu, mutta siellähän taas puuskutettiin siihen alkolukkoon. Eikö se nyt lähtenyt? Mm. Sillähän meni oikeesti rajat yli. Nämähän on vasta näitä päiviä, kun valmistellaan häitä. Eiks nää skidit asu kuitenkin näitten luona? Ja tuolla sitten vetelee iltasin siihen kuntoon itteensä, että ei alkolukkokais päästä ajaan aamulla. Toi on oikeesti hyvä laite siis. Mulla ei olisi yhtään semmonen olo, että mä olisin kännissä. No mut sun pitää tulla ajamaan tätä. Mä voin ajaa tätä. Oho! No nytkö se on sotkentu omiin jalkoihinsakin siellä. Heinassi vaan tajaa jonkun papparaisen päältä. Jumalauta, paa perkeleen kattoen nyt. Mut eikö tää vähän ollut riski jopa näyttää TV:stä tämmöstä kontenttia? Jos niinku miettii, että missä kunnossa nämä vanhemmatkin on tai nää, mitkä sitten huolehtii ja hoitaa näitä lapsiakin. Tuo jossain pöhnäskin meinaa lähteä ajaa autolla. Kännipäissään hoitelee sitten niinku lapsia. Tää on ihan negatiivista näkyvyyttä ja juttua niitten koko perheelle ja suvulle. Tää on meidän sukutyyli. Tämmönen tekstaustus, tämmönen vai? Semmonen sit, missä on mahdollisimman paksu se kärki. Tämä. Se. Noniin, johan edes. Vittu, että on kallista. He 4-6-9 häihin ei oo paha. Sit halvin. Kato, siis jos sit haluis niinku oikeesti vimosen päälle, niin siihen pitää nostaa lakka päälle. No, haluuks sä? Haluatko sä vimosen päälle? Mitä ihmettä? Siis kuka viitti järkätä ees häät, jos ees halu panostaa eikä ees kiinnosta omat häät? 4 euron tussi on liian kallis, mutta kyllä kaljaan on varaa. Ja tupakka. Mä en tiedä, että kuinka monta lavaa tupakkaakin tuolla oikein niinku palo tona iltana tuo metsästysmajalla. Olisiko pitänyt mennä autotalliin, ettei tuuli kestä? Näytä. Noni. No ei itse asiassa ihan kivan näköisikin tuolla lailla. Älä niin. Hyvä on. Joo. Yritettiin tehdä hyvää, mutta priimaa pukkas. Siis kattokaa nyt noita kylttejä. Ja nää on niinku hyvät. Semmoset. Ei hemmet. Kuka tommosia pistää omiin häihinsä? Mä haluaisin kyllä yhden pitkän kaljan. Ei! Onneksi autossa on kaljaa.
Jos niihin kosketin, sä oot selkää. Siellä on kolme muuta. Ei muuta kuin kalja. Ja nyt se sitten sitä kaljaakin siellä jo kittaa. Että on niin kova kaljahimo, että lämmin kaljakin kelpaa. Mikä siihen mylly sulla siinä on? Tää on koulun vanha, millä on kuorittu perunoja. Mikä tääkö menee tuon perunan takaluukkuun? Ei kun iskä tuon. Joo. Hetkinen. Miten tuo näytti siltä, että toi äijä olisi vielä kussut tonne perunaämpäri? Köyliön metsästysseuran maja saadaan juhlakuntoon ja hääpari pääsee valmistautumaan suureen päiväänsä. Noniin, jäi känni päällä. Ei näillä ole mitään muita ajatuksia päässä kuin pelkkä viina. Masalla juo viinaa. Otatko sä ryypy? Onks? Oon. Anna. Ja seuraavaan päivään päästiin, niin ei muuta kuin aamullakin vaan ryyppyä taas tarjota. Jokaisessa klipissä, jokainen kameraotto mitä vaan tulee tähän nauhalle, niin aina ollaan ottamassa ryyppyä. Mä tarviin nyt rohkaisuryyppyä. Nyt alkaa taistelua. Onks sä kiltti sitten? Joo. Noni, pistää toi juhlapaita sun päälle, niin saat puhelimeen. Millä noi niinku edes pääsee sinne kirkkoon, jos ne on ihan kännissä? Siis tää veti sixpackin lonkeroon ja pari leijonasottia. Oi voi. Hei, vittu, kun sä nyt nojaa sen valkoisen pukun kanssa siihen autoon, perkele! Mene nyt tonne noin! Ja keskustelupalstoilla oli vielä juttu, että tää nainen olisi ollut raskaana tän ohjelman aikana. Niinku mitä ihmettä? Kysästy vielä, että tee häivää. Siellä juhlapaikalle. Siis tuolla metsästysmajalla vai? Kyllä meidän häivää kutupesä. Älä oo pöhly. Hetkinen! Keskari pystyssä siellä heiluu. Vittu, kun mä oon pullistunut niin paljon, niin en mä saa kiinni. Mä rupesin kattoo, että mikä ihme tässä on niin omituisen näköistä. Mut sit mä tajusin, että tässähän tää nainen raahaa tätä kännistä miestä pitkin kirkon käytävää. Yleensähän tää ote tässä kulkiessa menee aivan päinvastoin. Mutta nyt on kyllä otteet aivan hukassa, kuka pitää kenenkin kädestä. Ja juhlakansakin kattoo, että eihän tästä tuu yhtään mitään. Isän ja pojan ja pyhän hengen nimeen. 3 hours later. Odota, kun mä puhun tulle. Rakastan sinua. Minä sinua. Ja kiitän tästä päivästä tähän saakka. Minä sinua. Noin. Kiitos. Ok. Ja sieltä mättään takaakin heti sitten joku piilopullo. Kiitos. Kyllä oli surkea tarina kerta kaikkiaan. Ihan väkisin väännettiin viimeiseen kohtaukseen asti, mitä pitkään toikin liitto sitten oikein kesti. Mennään taas seuraavan videon parissa siihen asti. Moi moi. Johanna on antanut uutta toivoa Mikolle, jolla on takanaan päihdemenneisyys. Mä näin sen risukasan läpittä ja uskoin siihen ja kannatti uskoa.